kaikkea pruudunilmettä taas. Hei, ei mitään! Sanoinko minä mukaan jotain? Pysyttää ruodussa nyt! Ole hyvä! On se. Kyllä se on makketa tuo ruoka perkele, kun kuolevan lirona suusta. Joo, siinä tehdään ruokaa nyt. Tehdään sitä mummun kastiketta ja siellä on täysyvä paketti. Ja tuo iso äsi jahdelija kastikkesi viimeinen alta Pekka vielä se vähän tomaattimurkka. Tuossa muuten tyrkittyvät nyt kaapassa mulle tuo S-etukortti. Ne aina tyrkyttää sitä vittu, niin sitä vittu otetaan sitten. 20 joutuu vielä maksamaan ja sitten en minä tiedä. Mulla on joskus itse asiassa ollut tuo, siellä olikin joku entinen. Mutta tuota, siihen saa sitten 2 pakettia kahvia ja Prisman kassin ja sitten tuota jonkun ruokaseen, niin kuin semmoisen joku ravintolohen, joku se etusetelin vittu, millä se ruokkoa on. Alennuskupoonkin. Kippika jee saatana. 20.30 ja 34.5 €. Tällä kertaa. Hyvinhän tuosta on tullut tuossa laavantaina, paljonko laavantaina 40, kun sitä tuli. Mä tulko 50. Aika monena päivänä on tullut nyt yli 40. Näin nikkäsi. Ei sinne mitään. Nyt minä lähden jumalle. Kotti nyt käpsyttelemässä ja tuta jätin emänälle auton tuon, että se tulee sitten töistä sillä kotiin. Pelasin tuossa tuota talismaania nestellä, niin 25 € voitin euron laatajia 50 sentin panoksella. Pituutta, kun en laittanut euron panosta, olisi tullut vittu 50. Tähän kamera on kyllä ollut erittäin tyytyväinen. Tyytyväinen, että tuota Parisa euron pokkari ja tosiaan on hyvä. Monesko kamera tämä nyt mulla on? Kaikki iän tässä kuvas uraan aikana. Onko tämä 4. vai 5? Äkkiä, otapas nyt. Ensimmäinen on no webbikamera, sitähän nyt ei lasketa mukka, mutta tuota siitä jos sitten lähtee laskemaan, niin ensin oli se digikamera. Sitten digikameran jälkeen tuli videokamera 2. Sitten tuli GoPro 3. Tai sitten oli se Sony. Niin oli se Sony Action kamera 4. Ja tuota tämä on 5. No on se 5. Otettepas uudestaan. Elikkä se digikamera 1. Sitten tuli se videokamera 2. Sitten GoPro 3. Sitten on siinä välissä se Sony Actiokamera 4. Ja sitten tämä 5. No kyllä se perkele oli se sittenkin. Täytyi ottaa 2 kertaa, että meni oikein. Katsottapas jääkaappikatsaus. Jääkaappikatsausta ei enää katsottu, on katsottu kaappakassa, mutta siinä on vettä. Vesipurkki sitten on banaanijukurttia, 3 pötikköitä punaista maaettoa. Tuolla on nakkeja, keittokinkkua. Tuossa on sijoittaa sitä salamipaskaa. Tulee jotta mitä emäntä näitä on. Tämä jotta Grefe, mikä? Kaikki on joku ihme. Joku valkosipuli ottaa. Sitten on juusto on tuossa. Tuolla on sitten proteiinia, sillä on jotta margariinin paskoja. Tuolla on sitten tämän päivän ruokaa. 2 sandelsia on tuolla. Sitten on tuossa Texas peteä. Ketsuppia. Sitten on sitä vitamiinia ja tahilla. Semmoista näyttää tällä hetkellä jääkaappikatsaus. Se kahvikatsaus. 2 pakettia on tota
kultakatriinata, vahva ja pehmeä. Sitten on kaksi pakettia kultakatriina premium. No se on Himalajan Pertti tässä, terve! Ja video loppuu nyt vittu tähän!